Meille lukemisharrastus on aika tärkeä. Se on oikeastaan mun lempiharrastus lähinnä siksi, että silloin ei tarvitse lähteä hirveän kauas sängyltä. Se on mun mielestä lapsille hirveän tärkeää pääomaa. Ja varsinkin silloin, kun me asuttiin ulkomailla, niin me luettiin tosi paljon, että lapsilla pysyisi suomen kieli monipuolisena. Nyt varsinkin, kun ei pysty reissaamaan, niin me yritetään vähän matkustaa näiden kirjojen kanssa. Esikoisen kanssa me käydään Tylypahkassa ja luetaan Harry Potteria melkein joka ilta. Ja se on myöskin ensimmäinen kerta, kun mä pääsen Harry Potterin maailmaan nyt aikuisena. Ja sitten näiden nuorempien kanssa me ollaan nyt seikkailtu Ronja ja ryöväreiden kanssa Matiaksen metsässä. Paavo, haluatko näyttää, mikä on sun lemppari? Se on tää Puumaja-sarja nyt tällä hetkellä. Ja Paavo tykkää myös tosi paljon neropateista, jotka Paavo on tainnut kaikki saada takaisin isoveljeltään Otolta. Ja Aarni, haluatko kertoa, mitä sä luet nytten? Niin, nyt meillä on sitten Tatu ja Patu, jotka seikkailee kotimaan matkailua trendikkäästi. Joka ilta yritetään lukea ja nyt varsinkin rakastetaan tätä meidän uutta kirjastoa. Ja täällä käydään ahkerasti lainaamassa, koska se on helpoin tapa matkustaa meille uusiin maailmoihin.